Gallupien mukaan Euroopan kansanpuolueen ryhmä EPP, johon kokoomuskin kuuluu, olisi näidenkin vaalien jälkeen suurin Euroopan parlamentissa. Se kannatus romahtaisi, mutta kuitenkin suurin. Toiseksi tulisivat demarit. Eurooppa-demarit ovat saamassa torjuntavoiton. Sen sijaan oikeisto on menettämässä jopa viidenneksen edustajistaan. Kuka tulee tilalle? Ääliryhmät lisäävät ryminällä kannatustaan. He jäävät kuitenkin statistin rooliin parlamentin valtapelissä, jossa vain koko merkitsee. Meillä mediahuomio on jostain syystä keskittynyt euroskeptikkojen rymistelyyn. Perussuomalaiset saavat kuitenkin taistella vielä kynsin ja hampain, saadakseen eduskuntakannatustaan vastaavat 3 paikkaa Brysseliin. Eurovaalien tuloksella on merkitystä. Ensi kertaa komission puheenjohtaja tulisi valita ryhmästä, joka saa eniten euroedustajia vaaleissa. Ja nyt näyttää siltä, että oikeisto on alamäestään huolimatta voittamassa eurovaalit. Kokoomuksen suosikki, Luxemburgin entinen pääministeri Jean-Claude Juncker, on vahvoilla komission johtoon. Oletko pohtinut asiaa tästä näkökulmasta? Olet siis mukana valitsemassa paljon parjatun komission puheenjohtajaa. Onko euroedustajilla sitten väliä? Olkaamme onnellisia, että saamme sentään täällä Suomessa äänestää vielä henkilöä. Esimerkiksi Saksassa ja Italiassa äänestää voi vain puoluetta. Brysselin käytäville ei voi vain hävitä 5 vuodeskaudeksi ja sitten ilmaantua jälleen kansan pariin vasta vaalien lähestyessä. Itse olen nykyisen toimikauteni aikana pitänyt ensisijaisen tärkeänä tiedottaa, puhua ja viestittää uutiskirjein, puhein ja videoin, mielipiteistäni ja työstäni. Näin some-aikana kansalaiset ovat lähempänä poliitikkoja kuin koskaan aiemmin. Pelkästään Facebookissa minullakin on jo aktiivinen yli 20 000 tukijan joukko, joka saa ensikäden tietoa työstäni ja ajatuksistani, joko kännykästä, taikka sitten tietokoneen ruudulle. Mikään ei kuitenkaan voita koskaan suoraa kontaktia. Olen pitänytkin kunnia-asiana kiertää ja tavata mahdollisimman monta suomalaista. Summa summarum, tutkimukset ja gallupit eivät ratkaise vaaleja. Vain kansa voi sen tehdä, ja se tapahtuu ensi sunnuntaina. Mitro Repo, 247. 24/7 sinun, Suomen ja koko Euroopan palveluksessa.